Arvoisa puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Olen edellisen kerran puhunut tässä pöntössä joulukuun 3. päivä viime vuonna tilanteessa, jossa olin yhtenä 3 puhujasta kertomassa sote-uudistuksesta. Silloin oltiin tilanteessa, jossa oli ensimmäistä kertaa tässä maassa 15 vuotta tehdyn työn jälkeen hallituksen esityspykälät annettu eduskunnalle, ja sen jälkeen on sattunut ja tapahtunut monenlaisia asioita, mutta mä en malttanut olla aloittamatta tällä takaumalla, koska silloin oli itsellä semmoinen olo, että kyllä tämä tästä maaliin menee, ja sitten myöhemmin ilmeni, että perustuslain 121 pykälä tuli niin vahvaksi, että tässä sitä nyt ollaan. Mä pääsen teille ensimmäisenä yleisönä kertomaan 15 minuuttia sitten julkitulleen asian, että maan hallitus on linjannut tänään, että tämän sote-uudistuksen tämän ratkaisun rahoitus tullaan järjestämään valtion toimesta. Ja mikä se lopullinen malli sitten siinä on, mikä on millainen vero tai osana nykyistä verotusjärjestelmää, niin se ratkeaa ja selviää lähikuukausien aikana, mutta semmoinen perusratkaisu siitä, että nyt kunnat eivät jatkossa olisi sote-palvelujen rahoittajana, niin silloin valmistelun kannalta iso merkitys, ja se ohjaa sitä työtä, jota nyt sitten muutoinkin lähdetään eteenpäin viemään, mutta tämä on mulle 3. puhe tälle päivälle, ja 2 edellisessä mä en ole uskaltanut puhua mitään, mutta nyt se on julkinen. Te olette niin kuin ensi-iltayleisö. Katsotaan, mitä tämän jälkeen näiltäkin osin tapahtuu. Sitten arvoisa puheenjohtaja, kiitos mahdollisuudesta, kiitos kutsusta näille neuvolapäiville. Yksi osa tätä sosiaali- ja terveydenhuollon tekemistä ja muutosta on se, että ehjää ei kannata rikkoa. Meillä on maailman yksi parhaita erikoissairaanhoitoja, ja se on tuloksiin nähden edullista. Paljon tulee palautetta siitä, että nyt ollaan menemässä erikoissairaanhoito edellä, ja se on ihan hyvää palautetta, mutta kyllähän tämä suomalainen neuvolajärjestelmä on jotakin semmoista, mistä me voidaan olla ylpeitä. Se on jotakin semmoista, jota maailmalta edelleen tullaan katsomaan. Se on asia, joka on mahdollistanut sen, että meidän lapsikuolleisuus on maailman pienintä ja niin edelleen. Te, jotka arjessanne teette sitä työtä, niin te tiedätte, mitä on kohdata erilaisia perheitä, erilaisia isiä ja äitejä. Aikana, jolloin koulutuksella on iso merkitys ja osaamisella on iso merkitys, niin tämä isyys ja äitiyshän on, äitiys ja isyyshän on asioita, joita te opetatte, lainausmerkeissä opetatte meille isille ja äideille. Siitä ei saa mitään todistusta, mutta paras palautehan on se, että pystyy vaikuttamaan siihen, että mahdollisimman monella lapsella on niin terveyden kuin te teette niitä havaintoja siitä perheestä, isistä ja äideistä ja turvaverkoista siellä oman työnne arjessa. Meidän neuvolajärjestelmä on aivan upea. Meille ollaan kateellisia siitä. Yritetään sote-uudistustakin tehdä niin, että se mikä on ehjää, sitä ei rikottaisi. Toinen asia, näkökulma. Puhutaan palveluista, puhutaan siitä, että mitä pitäisi tehdä enemmän yhdessä ja kenen kanssa ja niin edelleen. Neuvolapalvelu on tyypillinen lähipalvelu. Se on palvelu, jota ei voi hoitaa etänä, eikä mikään digitalisaatio tule koskaan korvaamaan sitä työtä, jota arjessa tehdään lasten ja perheiden hyvinvoinnin ylläpitämiseksi, turvaamiseksi ja ongelmien havaitsemiseksi. Se on lähipalvelu, joka
antaa ne askelmerkit, jolla niitä elämän edellytyksiä ja niitä perustoja eteenpäin viedään. Ja on se hyvä, että niitä kasvukäyriäkin katsotaan, jotta esimerkkinä ja hyvin konkreettisena, jotta niitä elämän edellytyksiä voidaan sitäkin kautta mahdollistaa. Hallituksella, jonka ministeri olen, niin on 26 kärkihanketta, joista hyvinvoinnin ja terveyden osalta on 5 kappaletta. Yksi näistä 5:stä, yksi näistä 26 on lasten ja perheiden palvelujen muutosohjelma. Mitä sillä tavoitellaan? Ei tavoitella ehjän rikkomista, vaan tavoitellaan sitä, että yhä enemmän ja yhä paremmin voitaisiin yhteisellä tekemisellä, niin kuin päivän termi on, moniammatillisesti kohdata sitä perheiden arkea ja saada sellaisia ratkaisuja aikaa, jolla esimerkiksi ennaltaehkäiseviin palveluihin tulisi uutta näkökulmaa. Jokaisella teistä ammattilaisella olisi ja on oma tarinanne kerrottavana. Tänäänkin täällä kerron teille sen saman, jonka olen kertonut tähän mennessä 10 tilaisuuksissa. Kun teillä tulee semmoinen olo, että tekisi mieli antaa ministerille palautetta, on se sitten hyvää tai huonoa. Tämä lapsiperheiden muutosohjelma on se sellainen, että nyt tarvitaan se kentän ääni tekemään sitä muutosta. Ei sitä tehdä millään jargonilla, strategioista ja kärkihankkeista, vaan eikä sitä tehdä ylhäältä päin käskemällä, että nyt teette näin ja näin, vaan tämä koko idea on se, että löytää muutos, joka tehdään siellä arjessa. Sote-uudistuskaan ei sitä pysty tekemään Merituulinkatu 8 ministeriössä tai valtioneuvoston linnassa, vaan kentällähän se muutos tehdään. Hyvistä ideoista on pula, pyörää ei kannata keksiä uudestaan, mutta se muutosohjelma, jota haetaan, niin se sisältö, niin se tulee siitä, että me kerätään, muun muassa siitä, että kerätään kentän arjen kokemuksia, koska niitä niin sanottuja hyviä käytäntöjä on maa täynnä, kun ne vaan osattaisiin koostaa ja niitä osattaisiin niitä hyviä käytäntöjä monistaa. Tämä tavoite, että tehdä jotakin toisin panostuksella, joka toivon mukaan ei niin kuin liian usein sosiaali- ja terveydenhuollossa hanke hankkeen perään, vaan tavoite on se, että sen muutosohjelman avulla, sen arjen yhteisen tekemisen avulla päästäisiin uudelle tasolle. On aina vaarallista ottaa esimerkkiä, mutta sanonpa kuitenkin esimerkkinä Mikkeli. Jos mulla on oikeat tiedot, niin siellä ollaan nyt menossa siihen suuntaan, että perhe menee yhdestä ovesta sisään ja siellä on sitten koko palvelupaketti siellä oven takana, synnytyksistä lähtien. Sen tyyppistä toimintaa itse toivon, että tulisi lisää. Sen tyyppistä toimintaa, jossa arjessa kohdataan ihmiset niin, että yhdestä ovesta avaamalla ne palvelut on saatavilla. On sitten kyse helpoista tai niin sanotusta vaikeista tapauksista. Toinen kärkihankkeen otsikko, väheksymättä yhtään muitakaan, on terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen. Me poliitikot, me aivan liian pitkään mukana olleet poliitikot, on puhuttu kauan siitä, että terveyttä ja hyvinvointia pitää viedä eteenpäin ja pitää syödä terveemmin ja näin. Nyt on yksi konkreettinen tavoite se, että pystyttäisiin otsikon syö terveemmin, liiku enemmän, elä kauemmin alla löytämään sellaisia tapoja, joilla yhä useampi suomalainen voisi näin konkreettisella tasolla kuin syödä terveemmin ja liikkua enemmän. Teillä on oma roolinne
siinä, että te tunnistatte siellä arjessa, te kohtaatte ihmiset päivittäin. Teillä on tuntosarvet siihen, että miten, millaista apua tai millaisia neuvoja perhe, lapsiperhe tarvitsee. Avainasemassa on olemassa olevat toimintaympäristöt, se mitä tapahtuu koulussa, se mitä tapahtuu päivähoidossa, se mitä tapahtuu työpaikoilla. Ei valtiontalous pelastu sillä, että ihmiset syö terveemmin ja liikkuisivat enemmän, mutta sillä on merkitystä, että näinäkin aikoina kannetaan huolta ja vastuuta ja annetaan toiselle vinkkiä siitä, että jos tekisit noin, niin pystyt elämään sitä mahdollisimman hyvää elämää. Sehän se itse kunkin tavoite oman elämän kohdalla pitäisi olla. Osa ei siihen itse pysty, silloin tarvitaan apua. Neuvoloilla tulee olemaan rooli tämänkin kärkihankkeen eteenpäin viemisessä. Kolmanneksi vielä muutama sana. Aloitin tästä sotesta ja uutisesta, jonka pystyin teillekin nyt kertomaan. Tämä on sovittu. Puhuin jo lähipalveluista. Me ollaan tilanteessa, jossa me ollaan tekemässä jotakin sellaista, mitä maailmalla ei ole missään muualla tehty. Me ollaan yhteen nivomassa sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Viime viikkoina on yhä voimakkaammin nousseet sellaiset mielipiteet pintaan, että kun toi on näköjään poliitikoille tuo Savotta noin vaikea ja päätöksentekokin hankalaa, niin jos keskityttäisikin vaan siihen terveydenhuoltoon. Me on laajasti kansallisesti hyväksytty se tavoite, että se meidän selviytymistarina, jossa hallintoakin tarvitaan, sosiaali- ja terveydenhuolto tarvitsee uuden järjestämismallin, me tehdään se sosiaali- ja terveydenhuolto yhteen integroiden. Samoin osa selviytymistarinaa on se, että perustason ja erityistason palvelut ovat nykyistä kiinteämmin yhteen nivottu. Toistan aiemmin sanomaani, on vaarallista käyttää esimerkkejä, koska sitten kaveri ajattelee jo, että onhan meilläkin noin tehty, mutta Mikkeli nyt viimeisimpänä konkreettisena, jossa on ihan fyysisesti tekemistä nivottu yhteen niin perustasolla kuin erityistasolla. Samoin malli, joka lapsiperhetyössä on Hämeenlinnassa, on malli, jossa on kopiksi otettavaa. Nämä niin sanotut hyvät käytännöt, joka tapauksessa niitä pitää jalostaa, sitä kehittämistyötä pitää tehdä. Kyllä tämä hallinto sitten tästä osaltaan huolehtii siitä, että ne hyvät mallit käytössä on. Mun vastuulla ja tehtävänä ja roolina on puskea eteenpäin tätä lainsäädäntöä niiltä osin, että perustat saadaan aikaan, mutta toisinpäin ja viestinä sinne teille kentälle ja arkeen. Luovuus on sallittua, ajatteleminen on sallittua, maalaiskaupunkilaisjärjen käyttö on sallittua, on ollut ja tulee olemaan. Tämä perusratkaisu vaan pitää kyetä tekemään, jotta me saadaan meidän rahat riittämään ja toisekseen, ja se keskeinen asia on se, että siihen tulevaan palvelutarpeeseen nähden, jota ei tarvitse ennustaa, niin ammattilaisten, naisten ja miesten osaaminen on niin hyvin käytös kuin mahdollista ja ne kädet, joilla palveluja annetaan, palvelut siellä arjessa tuotetaan, niin niitä on riittävä määrä. Palveluketjujen rakentaminen on iso savotta. Se on, jossa sä so ja te yhteen nivotaan. Ei sitä tehdä Helsingissä piirustuspöydällä tai kokouskabineteissa. Se tehdään arjessa, se tehdään siellä kentän tasolla. Näin on ollut ja näin tulee olemaan. Aikataulullisesti ollaan tilanteessa, että se mitä sotesta tulee, on aikataulutettu niin, että ensi vuoden huhtikuussa lakiluonnos on kaikkien teidän arvioitavana ja kommentoitavana eduskunnalle. Esitys on tarkoitus saada tasan vuoden päästä. Hyvät seminaarivieraat, te olette etulinjassa
ihmisiin nähden. Te tapaatte lapset, te tapaatte vanhemmat, te tapaatte jokaisen ikäluokan, jokaisen lapsen. Sillä ei ole vähäpätöinen merkitys, kun mietitään sitä, että miten tätä tulevaisuuden Suomea rakennetaan. Totesin puheessani aluksi, että ehjää ei kannata rikkoa. Neuvolatoiminta on yksi niistä asioista, joita ei kannata rikkoa. Mutta kavereita neuvola ihmisetkin ja te osaajat tarvitsette. Näiden neuvolapäivien sisältö osoittaa, että uudistustyö on teilläkin menossa ja te olette tullut tänne ohjelman perässä, jossa te haette omaan työhönne ja arkeenne niitä ajatuksia ja ideoita. Ja eikä se ole koskaan pahitteeksi, että tapaa sen toisen ihmisen hieman siitä omasta työstä toisenlaisessakin ympäristössä. Arvoisa puheenjohtaja, antoisia neuvolapäiviä, tai teillähän on jo pitkä päivä takana, mutta jatkatte huomenna. Ja hyviä päiviä teille kaikille. Ja iso asia on jaksamista sinne arkeen. Kiitoksia. Kiitos ministeri Rehula. Kiitos ajankohtaiskatsauksesta. Topean sen tässä. Juuri näin. Ja kiitos myös tästä tuesta ja kannustuksesta neuvolatyölle. Ja tässä ministeri juuri totesi, että hänen aikataulunsa on nyt sellainen, että hän ei pysty jäämään tähän, että emme pysty tätä vuorovaikutusta ja kysymyksiä esittämään, mutta ehkä seuraavalla kerralla. Hyvä, kiitos siitä. Me varmaankin yleisö lupaa lähettää niitä.